Ja näin, tervetuloa seuraamaan Senu, moi! Kue. Assassin's Creed Origins pelaamista, se on ruvetalla morjens. Moi! Laita jatka. Tänne striimataan lisää. Senu tuli meillä morjesta. Moi Senu, hienoa. Tämä teema piettää. Pitää ottaa Senukin paikan päälle aina. Tänään lähdetään jatkamaan ja tutkimaan ja droppailemaan edes sun takas. Koska en ole yhtään varma, että mitä tässä nyt ottaisi ja tekisi, mutta tehdään sitä mukaan, kun jotain ilmestyy. Oliko meillä questeja? Olihan meillä. Lady of Slaughter. Joo. Jamu's reaction of the battle between Shekhmet and Isfet is jeopardized by the absence of Shekhmet's fighter and it up to Bae to help. Find and bring Pamu to Menhet. Legendary outfit, joo. Okei. Okay. Track. Joten... se on juurikin tuon. No niin, Senu, lähetäpä liikenteeseen. Call se nyy. Eiku, oliks se vaan näpäytys, niin pääsee. Sinällään tää näyttää vielä semmoselta ihan rauhalliselta alueelta. Täällä ei oo mitään sillä hätänä. Kaupunki ja näin poispäin, niin tänne saa ihan vapaasti oletettavasti tulla ja mennä, mutta... Eiku niin joo, tossa on toi temppeli. Niin joo. Mutta minä muistinkin. Totta kai sinne saa mennä. Guten Guft, son. Temple of Shekhmet in Jammu. Hei. Tähän te on vihamielisiä. Testing things. Te ette ole vihamielisiä. Vaan Norra ollaan sillä niinku hyvin varuilla, että jos sinne jollakin on jotain nokan koputtamista, mutta ei ollut. Ei right. No kun meillä kerta on kameli, niin kutsutaan nyt kamelin matkassa. Noin, se spawnasi sieltä. Sieltä tota niin He-Manin viereltä, kun ne taisteli, että se muutti muotoa semmosesta kissasta tämmöseksi. Ei siinä ole mitään logiikkaa Loren mukana, että se olisi sama. Eihän se olekaan, mutta kun jotain huumoria pitää tälle kamelille repiä, niin revitä nyt sitten vaikka tommoa. Objectivein proximity calls se new! Eikö se ole edelleen näpäytys? Täh? Sä olet jos sen on löytänyt niin kuin jotain jossakin. Joo, target located. Onko se niinku... piilossa täällä tai jotain? Ei se välttämättä piilossa. Onko tää semmonen jahtaamismissio kenties tulossa? Onpa kahtu. Sitten vähän tuntuu, että tämä on semmonen... smart! Semmonen, että pitää... ehkä juosta se kiinni. Mikäli se ei suosiolla halua tulla tää tyyppi. Ei kun tää on aika huonossa jamassa. Man stinks of beer. Joo. So... Carrie. Tulehan messi. Oh, thank you. I've been trying to get him to leave for hours. For hours. Upon hours, upon hours. Minäpä otan ja vien tämän, ei häntä tullut mitään. Police. Noi. Meni niinku... erittäin hyvin heittämään. No niin, lähdetään. Semi-nopeampaa kuitenkin pääsee, niin miksipä se... please! People, please! Out of my way! Minä osaan tätä kamelia ohjata. Do not worry. I so got this. Kameli, please. Siinä menee semmonenkin asia, minä kun tie. Did you know? There's a road. Stairs. Stings! Riittääks se, että mä vien sen tonne, vai onko se johonkin ylös? Tänne. Kameli, please. Se ei halua mennä siitä, koska se ei halua mennä siitä. Joo. Eiku.
sitten mä otan ton kaverin kantoon. Kaveri kantoo! Wow, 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 elä. Carry, kolomia, huuh. Opettelu. You're not really bringing him to the base, are you, boss? This is boss, this is. Kahvia, niin kun se unehtuu taas. This man needs your help. Help him. Sulle, okei. Okay. Does this man belong to you? Mene heti. Siinä ois. What has happened to him? He's drunk. Ehkä. His passion for toasting Sekhmet has exceeded his head for drink. This is a disaster. People have come from the Redland and the Black to see him fight. If a fight is all that is needed, I could replace him. Of course, Magi. You honor yourself in saving me from disgrace. Okay. Speak to the high priest in the temple courtyard. He will take care of the rest. Just. No, sehän passaa. Tulee jonkinlaista ehkä tutoriaalia, että miten tässä toimii nämä trailereissakin nähdyt semmoset areenataistelut. That's cool. Kelepaa nimittäin oikein hyvin, että jos areenan kautta pystyy hahmoa kehittämään ja oppimaan vaikka uusia taitoja senkin kautta niin kuin lisää sitten. Koska täällähän on vaikka ja mitä niistä muuten puheen ollen. Abilities. Montako pointsia? 4 pointsia, okei. Okay. Hetkinen, oliko mulla jotain mitä mä suunnittelin, että haluaa aktivoida? Se oli se hirmuinen wampokambo, oliko se tämä? Se oli joku älytön wompokompo. Can I group 2 melee weapons? Ei. Tuo! Tuo on niin brutaalin näköinen. Holy fuck. Siihen menee näköjään vielä aika, että sen saisi aktivoitua. Tuo acquire for one. No siis, miksi ei? Ja acquire for 2. Overpower Wombo Combo, boys! Hohoi. Siihen menis heti niinku se 2, mutta sitten 1 vielä jäis. Joo, no siis, no joo. Warrior. Koska onhan tuo brutaali. Onhan toi brutaali. Niin joo, ja nyt kun mä kerta saan sen toisen assen, niin laitetaan ne joku käyttöön sinne geariin. Tänne. Vaikka kyllä mä jotkut tämmöiset haluan ottaa ja opetella käyttämään paremmin. Koska ne on erittäin nopeita käyttää, hyviä käyttää, niin kun pystyy nopeasti liikkumaan. Critical hit damage. Houkuttais, mutta tossa on sitten vuorostaa vähän se enempi damagea. Kyllä mä otan se kritin mieluummin. Ja sitten ei muuta. Eikö saanko mä tännekin jonkun laittaa? Bowbearer, ei se menee noin, okei. Okay. Oli vissiin paras kilipi nytten. Joo, helposti. Eiku, hä? Tuohan se on parempi. What the fuck? Huomattavasti. Se mä sitä laittanut käyttöön? Who knows? No en mä nyt rupea liikaa. Mä pitäisikin harrastaa. Moi sinä moi. Your Holiness. Your Holiness. I'm here to fight for Sekhmet. You're not Pamu. He was meant to play Sekhmet. Pamu is ill. He is recovering at the temple. Fine. Follow me. Okay. Ei viitti, missä sanoi, että sillä on hirviä krapula kuule huomenna, kun se herää. Mutta toistaiseksi sen pitää sinä nukkua ja nyt se on nukkumassa.
Yeah. Okay. Though this is a friendly bout, you must stay vigilant. Do not fear. Sekhmet will receive a fine tribute. Beloved of Sekhmet, who illumines the double yeah. land with her flame. Pitää kahta, että minkälainen kypärä. Come, the crowd awaits. Get you waiting off. Okei, mä en vielä päässytkään tosta suoraan taistele. Ensin tulee joku katsi. Isfet, the evil one. Shall evil. Smite the goddess! Itelles. Condemn young to 100 seasons of darkness! Mitä? Let's go! Should your hearts be pure, the goddess shall favor us, shielding us from the obscurity of chaos! Yes. Yes! Let the battle begin! To battle! Battle get! The time unknown, Sekhmet the lioness has shielded what the? From Isfet once husband Baal. Älä paljasta! Hei, miksi en mä saa kilipäkättä? Mihin sä tähtät? Please! Hei, please! Siellä on kilipä. Okei. Tämä vaatii hetken aikaa tepastelua. Hop. Hop. Joo. Tepastelua, kun muistelee taas näppäimiä. Oi, oi, oi. Saa ja heltit takaisin ja sitten lähdetään kokkeilemaan. Hop, hop, hop. Hop. Varmana rollasin pois. Oh, come on, really? Oh, man. Saanko mä yrittää uudesta? Se ei loppunut. Joo, joo, se ei loppunutkaan. Okei. Okay. Mä luulin, että se loppunut siihen. Oi. Joo, ei stunna. What the? Oh, joo. Mitä mä tein? I did a thing! Nytte! Nyt vasta aletta. Se oli vaan alakulämmittelyä. Come on! Roll! Roll away! Roll away! Whoop. Joo. I can do this! Got this! Are you not entertained? Why are you not entertained? Hirvee ruski. Ai ai. Hei! Minä rollaan, minä painan, minä haluan rollata, mutta se ei halua rollata. Joo. Come on! Block! What the heck? Joo. Joo. Isfet, no match for me, au! Joo. Come on, mate! Nyt. Come on. Sinua ei saa stunnattua, mutta sinä saat minut stunnattua. Come on. Get real. That's not fair. That's not fair. Come on, what the fuck? Sinua ei saa stunnattua, mutta minut saa. Get real. Get wrecked.
warrior of Sekhmet speaks. Just noin! Sinua ei saisi tunnettua tossa, mutta minut saa. What the fuck? That's not fair! What the? Nei. Come on! Come on! Sieltä sellainen wambo-kampo, että opit olemaan! Shield break, vielä kun kerkiä sit mielellä, mutta ei kerkiä. What? What? Mitä? What? Sure he will. But I will not. Up, lock on this. Joo? Miksi sinä et sitten väistä sillä väistämisrollauksella? Jos se on siihen määritetty, että sillä voi väistää sillä rollauksella, mutta ei. What the hell, mate? Ei, älä vihti! Pistäpä hei keppi pois! Keppi pois! Ui, sitten wombo combo! Ei enempää. Oot muuten aika kestävä äijä, en voi muuta sanoa. Ui, ja... Ei. Please! Give me another fighting chance! Puolet kohta saanut vasta tältä. No niin, ja wombo combo! Oota! Ui, sieltä! Penaltia niin mä perhannasti. Come on! Oota! Yhka! Ja ne! Yhka! What the fuck? Hetkikö? Please, mate! Mate, please! Ui. Ahaa! Kurja! Ui. I will cleave the darkness! Ai ai ai! Kilpiettämis. Tosta muuta mitään tuu. Oh. Sieltä, siellä on avaus. Come on. Ei ollukkaan. Plot twist ei ollukkaan. Keppi meni läpi tyypistä. Or something. Please. His weapon is bait in weapon baitings. Joo. Äläkää paljastako, en se on minä. It's not me. It's somebody else. Oh. Hyvin. Sitkiä jään. Triot. Oh, sieltä se wombo combo selkeä. Come on. Oi, oi, oi. Please. Kuinka kauan me tanssitaan? I could dance all night. I could dance all night. Haha, just sai stunnattua tällä kertaa. Ai, ei. Siinä on hyvin pieni ikkuna, jos huomaa, että nyt meni ihan hyökkäys. Oi! Come on! Mitä? Weapon didn't work! Koska... Kyllä se kaiken järjen mukaan tuossa pitäisi osua kuitenkin sitten, kun ollaan siinä osumisetäisyydellä. Kun ensinnä tehdään shield break ja sitten spammii wombo comboa. Whoop, whoop, whoop. Do it, please. Oh, I will finish you. You're no fucking match for me. Come on. Onko se siinä? Olisiko se siinä? Kahviäkki. Ollaanko nyt piesti toisemme tarpeeksi mustelmille? Tilanne on 3-1 ja me voitettiin jotenkin sillä tavalla. 3-1 nuille. I could swear you were the blood eater herself. Te? Ah. No, the priest's recounting of the battle. Koska kolmesti mä kahtoin, että mä taisin puolta maahan. It is a tale of his own invention. You will not hear it outside Yambu. Oh well. Would the king agree to stay with us longer? But I know that greater duties call you. Duty calls. I'll say goodbye to the children before I leave. Do so. They'll miss you. You are always welcome in Yambu. Whenever your journeys bring you to our known. Jonkinlaista... Battlea kuitenkin 800 expoa. Tuleeko levu? Riittääkö se mihiästi? The festivities! Outfitti, no niin. Things. Uusi geari.
A custom worn during the reenactment of the battle between Shekhmet and Isfet held as part of Yemus festival. Legendary outfit. I guess. Ei hirmuisesti kyllä kertonut, että mitä... mikä. No ja... sitten... mikä on tämä? Bird Ride Side Quest Level 9, joo. Tuolla olis tom... mikä tää nyt on? Synkronointipaikka. Tuon mä oon aktivoin. Joo, kyllä. Eiks mä täältä kaikki hakee? Joo. Good job me! Tästä ei tiedä yhtä, se on kysymysmerkki. Täälläkin olisi... okei. Tuolla on ihan varmasti jotakin. There must be something, yeah? No, mutta tota... quests... side quest level 17. Okei, mä veikkaan, että siihen ei oo vielä mitään siinä. The Book of the Dead, an old man's cherished Book of the Dead has been ripped from his grasp by determines to reclaim the throne. It from the bandits responsible for its theft. Find the Book of the Dead. Joo? Niin se oli tää. Joo joo joo. Kylläpä mä nyt muistan sen vanhan papparaisen, kun se oli siinä. Ja... muumioleffankin taisi jotakin huonoa viittausta tulla heitetty, että kunhan teillä ei oo semmoista... millä avataan se kirja, niin ihan hyvä. Joo, ehkä sen voisi lähteä myös tekemään. Ainakin tässä seuraavana lähteä kokeilemaan, että onko se semmonen, että meillä riittää siihen levut ja kaikki. Kaikki ja mahdollinen. Oh, okei. Okay. Luulin, että siinä oli portaatta. Plot twist, siinä ei ollut portaita tulossa. Ei se pitty. Alaspasi kuitenkin, ilmankin portaita. Ja myös, tota niin, niin... mikähän täällä voisi sitten varsinainen main story olla? Hetkinen... quest... eikö se ole tämä? Alexandria search for his wife... ei? En tiedä. No ja... se on joku musta. Hei, kameli! Eikö luulikin se, että sä et poho? Joo, tässä piti... niin, siitä se niinku nousi semmosen todellisuusaukoon sisältä tuosta maan sisältä samalla. Näytti, että se olisi tullut maan sisältä, mutta ei, siinä oli vaan sillä semmonen portalkani, millä se niinku yhteensä tänne toi. Sitten deaktivoi sen portali, joo. Kyllä, just näin se meidän kameli äsken teki. Me ei vaan nähty sitä! Tai se haittaa. Kyllä me vielä keretään sen nähdä. Tuollakin kyllä näytti jotain pientä ehkä olevan piilossa. Mitä? Ei. Se olis lähtenyt heti seuraamaan sitä oikeaa reittiä, tämä meidän kameli. Mikäs se nyt oli? Kato mitä, aina se meinaa unehtuu. Autopilottikameli, sehän se oli. Whose footprints are these? Varmaan sen varka, en tiedä. Onko täällä mitään? Yeah. Niin. Ei ehkä. No ja. Senu. Soitetaanpa. Hallo. Soitetaanpa Senulle kohta. Katsotaan ensin tilannetta vähän sitten. Jaha, Necropolis Bandit Hideout, new location, get!
They will attack on sight here. Mikä? Eiku. Toi on edelleen näpäyttämällä. Noniin. Päästiin niitten selustaan puolivahingossa. Mitä sä niinku oot siellä huomaat? Target located. Oo, tämä hippailumusiikki. Let's do this! Oh yeah. Lähti. Nyt niin lähti. Päästiin kuitenkin niinku heidän tänne selustaan enämpi vähempi. Ehkä olisi puussa mahdollisuus hypätä alas myöskin jonkun kimppuun. Näistä tässä. Onko mulla... Mulla on 4 noita, okei. Älä jos sano, että sulla on joku kypärä. Ei paljon haittaa. Headshot, motherfucker. Ensimmäinen putosi sinne. Sillä ei kestikään ollut heidän johtaja. Come on me! Come on boy! Kun täältä päästä norkoilee vähän paremmin kahto. Onneksi ne ei koskaan hoksa tuota varjoa tossa. Oikeastaan haluaa odottaa, että sä tulet ehkä takaisin. Ja sitten tehdä takedownin ilmasta. Samalla mä voin tässä kahtella, että näkyykö täällä muita yhtäkkiä. Siinä on tyyppi, joo. Ja jos se tästä alhaalta kulkee, mä voin ottaa takedownin. Ja sitten myös... sulle takedownin oletettavasti. Jos ei sillä ketään tunnu liikkuvan, niin sitten mä rupean napsiin näitä ohtia. Tai takaraivoa. Korvasta sisään ja toisesta ulos. Joo, ei siellä nyt halua tulla. Come on. Pikkasen liikaa heilutin nyt. Tattia, that's what she said. Siellä on pensaikko, mihin pääsee. No etteikö siellä kerta liikettä näy, niin mennään kokeilemaan. Kokeilemaan mennä täältä alas, jos täällä ei mielellään olisi ketään meitä oottamassa. Attack site. Eiku, mistä? Mistä sä kyykistyt? Sieltä! Huuhuhuhu, meinas unet. No, not to you. Hey now! Hey now! Onko sulla paljonkin kavereita? Koska mä voin ottaa ja lähteä ja liikahtaa eri suuntaan. Okei. Kamelin mä kyllä taisin vahingossa kutsua. Well done me. Toistaiseksi ihan rauhallista. No itelles anteeksi, ei ollut tarkoitus kyllä sua tänne kutsua, mutta moi, nyt kuitenkin. Missä ne ruumiit on? Ei sen vaan, se piti tasavuorossa tästä pohoja. Gets. Eiku kolme. Toi on vähän se, ihan vähän se sillä hölmömpi asia. Että niin, ei oo vielä kapteenia löytty. Että kun luuttaa tyypit, niin silloin tää päättää niinku nousta välillä ylös. Ei aina.
onneksi. Mutta joskus se haluaa niinku nousta ylös, mutta en tiedä miksi. Mitä se sanoo? Mitä se sanoo?